Moi. Mä vaihoin mun kaverin kanssa 2 petsiä. Molemmat on koiria. Ekaksi tällainen. Tää on ihana. Sillä on magneetti, eikä missään lue LPS. Ja mä vaihoin tän yhteen mun pandaan. Niin, mä vaihoin tän mun yhteen pandaan. Koska tää on niin ihana. Mun kaveri ei kauheasti tykännyt tästä. Mä en taju, miten se ei voinut tykätä tästä, mutta mä ainakin tykkään tästä. Seuraava on tällainen. Tän mä vaihoin yhteen mun possuun. Siitä possusta mä en hirveästi tykännyt, niin tän mä vaihoin siihen. Sillä on tossa reikä ja sillä lukee jalassa LPS. Joo. Tällainen. Eli ne on tässä. Ja siis mä teen taas tässä täällä tietokoneen kameralla, koska kun mä yritän tehdä, tai siis kun mä oon tehnyt kännykällä, niin on yrittänyt tehdä videoita ja ladannut ne tähän tietokoneelle, niin mun tietokone ei sit suostu lataamaan niitä. Ja sitten joskus se sanoi, että laitteessa ei ole valokuvia eikä videoita, vaikka mulla on jotain 20 tai 30 valokuvaa ja videoitakin on jotain 5 ja tollaista. Niin se on niin ärsyttävää. Jos mä sit joudun tälleen jatkaa, että mä kuvaan vaan tällä tietokoneen kameralla, niin mä ehkä lopetan tällä tyypillä käymisen tai tällä käyttäjällä käymisen. Ja niin, et jos te tiedätte, että mitä mä tekisin tähän tälleen, että mä pystyisin lataamaan noi kaikki videot ja tuollaiset koneelle, niin auttakaa mua, olkoon niin kilteä. Mut ei mulla ollut muuta. Moikka!